You are listening to Future Radio. 93.6 MHz Helsinki. 106.8 MHz Tampere. Tervetuloa Futuradioon. Kuuntelette ohjelmaa Terveisiä vyöhykkeeltä. Minä olen Leena Rompainen ja vierainani tänään ovat Esa Luttinen ja Ville Vuorela. Ohjelman nimi juontaa juurensa Arkadia Boris Strugatskin tieteisromaanista Stalker, ja vieraani liittyvät kyseiseen teokseen siten, että Esa on ollut tekemässä tänä vuonna ilmestynyttä suomalaista indie-filmiä Vyöhyke, ja Ville puolestaan on kirjoittanut vieläpä Boris Strugatskin luvalla roolipelin Stalker. Stalker-roolipeli oli muuten vuonna 2008 Helsingin Sanomien vuoden elämykset listalla. Siitä sanottiin seuraavaa. Stalker on paras koskaan Suomessa tehty pöytäroolipeli. Se tarjoaa vielä monia elämyksiä tulevaisuudessakin. Vyöhyke-elokuva taas sai innostuneen vastaanoton tämän vuoden Ropeconissa järjestetyssä erikoisnäytöksessä, ja science fiction harrastajapiireissä monet ovat odottaneet suuresti elokuvan saamista hyppysiinsä. Kertoisitteko hieman hankkeiden taustoista? Miten roolipelin tai elokuvan tekeminen oikein lähti liikkeelle? Aloitatko vaikka sinä, Esa? Joo, itse asiassa tämä lähti liikkeelle suunnilleen 2005. Silloin tuli tämä tamperelainen indie-skifi-elokuva Star Trek, ja me katsottiin, että pojat sai hienoa jälkeä näin niin kuin indie-leffana. Ja me oltiin nuorempana kanssa tehty aika paljon kotivideoleffoja ja mietittiin sitten tällä samalla porukalla, että pystyttäisikö me aikuisena tekemään jotain vähän hienompaa kuin niitä iänikuisia mettäspättereitä. Ja siitä se sitten lähti, pikkuhiljaa tehtiin aihetta ja alettiin miettiä toteutusta. Entäs roolipeli? No, Stalker-roolipelin ollessa kyseessä, niin täytyy muistaa, että minun edellinen roolipeli niin hän oli Pridor, joka perustuu Petri Hiltusen samanimiseen fantasiasarjakuvaan. Ja Petrin kanssa usein keskusteltiin sitten Pridorin alkuperäistä inspiraatiosta, ja niistä Stalker oli yksi tällainen. Ja kun Pridor oli sitten ilmestynyt ja konsepti oli osoittautunut suosituksi, niin sitten rupesin itsekin miettimään niin kuin muita mahdollisuuksia ja muita tapoja soveltaa samoja ajatuksia muissa ympäristöissä. Ja tietysti siihen olisi voinut sitten keksiä jonkin oman virityksen, mutta jostain syystä ajattelin, että mennään suoraan konseptin alkulähteelle. Et mikä on tämä alkulähde, mitä siitä voisi saada irti ja niin edespäin. Ja sitten silloin noin vuonna 2003 otin yhteyttä venäläisiin skifiseuroihin ja sitä kautta sain sitten yhteyden myöskin Boris Strugatskiin. Ja silloin käytiin semmoinen niin kuin hyvin lyhyt neuvonpito, että antaisiko hän noin periaatteessa lupansa tämmöisen roolipelin tekemiselle. Ja vastaus oli, että noin periaatteessa kyllä. Ja siitä se sitten lähti, ja siinä olikin sitten hyvin paljon miettimistä, ennen kuin tästä ajatuksesta syntyi sitten valmis peli, joka itse asiassa ilmestyi huhtikuussa 2008. Ja vasta sen pelin ilmestyttyä itse asiassa, niin minä lähetin sitten yhden kappaleen tätä valmista peliä Boris Strugatskille. Ja siellä sitten, kun he olivat varmistuneet siitä, että tämä ei ole tietokonepeli eikä tämä ole elokuva, jonka lisenssit ovat kuulemma vähän erihintaiset, niin Strugatskin kirjallisuusagentin kanssa sitten päädyttiin mielestäni hyvinkin kohtuulliseen ja kaikki osapuolia tyydyttävän sopimuksen siitä, että kuinka paljon tällainen lisenssi maksaisi ja mitä kaikkea sen kanssa saisi tehdä. Ja nyt sitten myöhempien kehitysten valossa on vaikuttanut siltä, että ovat olleet minun tyytyväisiä jatkossakin. Mainitsit, että elokuvassa on ollut mukana jonkinlainen me-ydinsakki. Keitä muita siinä on? Siinä on semmoinen 5-8 henkilöä tällä hetkellä ollut. Itse asiassa se ihan ydinsakki on ehkä 3 ihmistä. Se on minä, Sami Sundman ja Immo Piippo. Ja siinä on sitten muutama muukin välillä aina pyörimässä ja ideoimassa näitä juttuja. Miten pääsitte sitten liikkeelle tässä? Oli idea siitä elokuvasta? Itse asiassa meillä ei ollut alun perin ideaa. Me mietittiin vaan, että me voitaisiin tehdä Skifi-elokuvaa, kun sitä ei ole ikinä vielä me ainakaan kokeiltu. Et siihen mennessä on ollut pelkkää toimintaa ja splatteria. Sitten kun otettiin Skifi-leffaa miettimään, mulle tuli heti mieleen, kun mä joskus kauan sitten pienenä näin Yleltä Stalkerin joskus kauan sitten. Se tosiaan jäi mieleen ja syvästi. Ja mä aloin sitten kaivaa sitä elokuvaa ja tietoja siitä. Löysin DVD, löysin kaikki tiedot. Sain selville, että se on kirjasta. Etsin kirjan käsiin jostain antikvariaatista ja luin sen. Ja siitä sitten aloin jonkunlaista käsikirjoitusideaa.
ideaa työstämään. Ja kaverit oli sitten tietenkin innoissa, että kyllä, tämä näyttää hyvältä, että tehdään tämä. Kuka teistä teki käsikirjoituksen tai oliko se yhteysprojekti? Mä tein käsikirjoituksen ihan itse. Kuinka monta työstövaihetta siinä oli? Tai oliko se kuinka nopeasti tai hitaasti syntyi valmista? Että... Siinä meni suunnilleen vuosi tehdä se käsikirjoitus. Plus, että se ei sitten ollutkaan lopullinen sekään. Me muutettiin aika monesti se vielä elokuvan teon aikana. Että siellä sitten melkein jo kuvauksia edeltävällä viikolla kirjoitettiin kohtauksia ja uusiksi ja poistettiin aika paljon kohtauksia. Et meillä ei oikeastaan ole olemassakaan yhtenäistä kässäriä tuohon valmiiseen elokuvaan. Ja vuosikausien työn jälkeen tuli lopulta valmista ja mitä sitten tapahtui? No, sitten pistettiin levitysfirmaan leffaa, josta ei kyllä kuulunut koskaan mitään. Oli ensi-illat ja kaikenlaisia esityksiä siellä täällä ja sitten lopuksi päätettiin pistää YouTubeen se ihan ilmaiseksi katsottavaksi, kun kaikki kyseli kovasti, että milloin ne saa nähdä. Entäs roolipeli? Oliko tämä kuinka pitkällinen hanke? No siis, jos ideointi alkaa 2003 ja peli ilmestyy 2008, niin 5 vuotta. Olisi kiva sanoa, että meni sitä kirjoittaessa, mutta kirjoittamiseen meni loppujen lopuksi hyvin pieni aika siihen verrattuna, että yritti miettiä, miten tämä konsepti toimii. No sen 2008 ilmestymisen jälkeen, niin se on ollut Suomessa sangen suosittu. Menestyneimpiä 90-luvun jälkeen ilmestyneitä roolipelejä. Ainoastaan minä kilpailen sen kanssa Priderilla oikeastaan. Ja nyt sitten 2011, no aikaisemminkin on ollut puhetta sen kääntämisestä englanniksi, mutta 2011 tämä projekti oikeasti otti tulta. Ja sitten Jukka Särkijärvi teki raakakäännöksen, minä sitten varmistelin asioita ja Aki Saariaho auttoi sitten viimeistelemään kieliosan loppupuolta, hän on englanninkielen opettaja. Vaikka tietysti molemmat olemme opiskelijakavereita samasta opinto-ohjelmasta yliopistossa. Ja peli ilmestyi englanninkielisenä versiona sekä paperilla että pdf-nä nyt keväällä 2012. Ja on kansainvälisesti, niin sanotaan, että se on ollut arvostelumenestys, mutta sehän on niin marginaalinen aihe, että ei sitä miksikään suureksi myyntimenestykseksi voi sanoa. Mutta silti myynti on toki useita satoja kappaleita ja tästä ei vielä puolta vuottakaan. No se on mukava kuulla. Entäs elokuva? Se löytyy YouTubesta. Kannattaako sitä mainostaa kaikille ulkomaalaisille kavereille? Itse asiassa siinä ei ole vielä tekstejä, että ei ihan vielä kannata. Tekstit on vasta tulossa. Roolipelin osalta kuulemma on ollut käynnissä hankkeita myös Ranskassa. Kertoisitko tästä hieman lisää? No tästä taustaa ymmärtääkseen täytyy muistaa, että kirjassahan mainitaan 6 vyöhykettä, jotka kaikki ovat syntyneet Pilmanin radiantille, joka sitä maapallon pinnalla näkyy suorana viivana. Minulla on sitten selitetty juurta jaksain, että mitkä radiantti on matemaattisessa mielessä. Ja se on monimutkaista, mutta maapallossa on suora viiva, jolla vyöhykkeet sijoittuvat. Ja siinä, missä sekä romaani sijoittuu eteläiseen Kanadaan, suurten järvien alueelle, niin tämä sama kyseinen viiva jatkuu sitten Euroopan puolella muun muassa Etelä-Ranskan lävitse. Ja Toulousen kaupunki on sitten se, missä vyöhyke on puhjennut näin Euroopassa, ja roolipeli keskittyy sinne. Ja tämä tietysti kiinnostaa ranskalaisia, koska maan, oliko se nyt peräti 4. suurimman kaupungin uhraaminen avaruusolennoille, niin herätti siellä sitten jonkin verran skifiharrastajien huomiota, ja sitä kautta sitten ranskalainen porukka, jota en nyt nimeä, mutta jonka toimintatapa on se, että ne ostavat melko obskureiden ulkomaisten pelien käännösoikeuksia ja tekevät niistä vähän kalliimpia ja parempia ranskankielisiä omia versioitaan. On ollut Stalker-roolipelistä hyvin kiinnostunut ja sopimuksia ei ole vielä allekirjoitettu, mutta olen periaatteessa sanonut kyllä. Joten nyt tässä sitten odotetaan, että hankkeesta tulisi jotain. Roolipeli sijoittuu Ranskaan, entä elokuva? Suomeen. Ja onko Suomesta jokin tietty alue tarkemmin, mihin se sijoittuu? Se on ihan niin kuin kirjassakin fiktiivinen alue. Että sitä ei oikeasti olemassakaan. Semmoinen Linnakanlion kylän ympäristö. Jos ihmiset miettii, mistä se nimi Linnakallio tulee, niin kääntäkää se englanniksi. Selvä peli. Missä kuvaukset on käytännössä tehty? Raaseporin alueella ja Lohjan alueella. Ilmeisesti käytännön syistä. Joo, melkein kaikki asu sillä alueella. Plus, että siellä oli sitten näitä läjäpäin vanhoja ruukkialueita ja tämmöisiä hylättyjä tehtaita ja muita, mitä käytettiin tietenkin hyväksi.
Joo, kaveripiirissä monet ovat kommentoineet, että hyviä kuvausmaastoja olitte löytäneet. Vuosien projektien varrelle mahtuu varmaan monenlaisia hauskoja sattumuksia. Tulisiko teille jotakin mieleen? Ville? No, ylivoimaisesti hauskin sattumus on epäilemättä se paniikki, mikä puhkesi Strugatskin leirissä, kun roolipelistä todella oli valmis. Ja siellä sitten ruvettiin ihmettelemään, että mille he oikeastaan olivat sen lupansa antaneet, eikä siellä tietenkään ymmärretty suomea. Joten kun minä lähetin heille suomenkielisen roolipelin, niin siinä sitten melko kauan piti selittää ilmeisesti 2 tai 3 eri tulkin välityksellä, että mistä tässä oikeasti on kyse. Ja tässä vaiheessa Boris Strugatski olisi vielä saattanut sanoa ei koko hommalle. Että olen ihan iloinen, että näin ei sitten käynyt. No meillä ehkä, en voi sanoa, että hauski, mutta jännin sattumus oli viikko ennen ensi-iltaa, kun koko leffa hävisi. Siis yksinkertaisesti elokuva oli vielä tietokoneen kovalevyllä, ja sitä puserrettiin just sillä hetkellä yhdeksi tiedostoksi, ja se kovalevy yksinkertaisesti lakkasi toimimasta. Kaikki tiedot hävisi. Me mietittiin, että pitääkö meidän tämä 4 vuoden editointisessio uusia viikossa, mikä olisi tietenkin täys mahdottomuus, ja siinä sitten mietittiin kaikkia mahdollisia vaihtoehtoja, melkein jo ulkomainen muuttamisesta lähtien, mutta ylikuumentunut kovalevy sitten päätti alkaa toimimaan uudestaan jäähdyttyä, ja homma onneksi jatkui muutaman tunnin paniikin jälkeen. Ilmeisesti varmuuskopiot olivat aika suuri prioriteetti tässä vaiheessa. Eihän niitä koskaan muistanut ottaa. No, kuulostaa hyvin tutulta. Satun nimittäin tietämään, että roolipeliäkin riivasi anomaliat. Joo, mutta ei niinkään täällä minun päässäni. Että itse asiassa kun suomenkielinen Stalker valmistui ja sitten ensimmäistä suurempaa painoerää lähdettiin Strugatskin luvan saatuani ottamaan, niin yliopistopainon painokone hajosi 21. kappaleen jälkeen täysin selittämättömällä tavalla. Ja tästä sitten niin levisi Suomen roolipeliskeneen keskuuteen vähän sellainen vitsi, että roolipeli itsessäänkin aiheuttaisi anomalioita. Ja nämä 21 ensimmäistä kappaletta ovat nyt sitten vähän niin kuin keräilytavaraa. Millaisella budjetilla tämmöisiä hankkeita voi toteuttaa? Meidän budjetti on, sitä oikeastaan ikinä tarkkaan laskettu, se on noin 3 tonnia. Se alkuperäinen budjetti suunnilleen, mitä on laskettu, niin se oli 2 tonnia. Siitä eteenpäin me arvioidaan, että me ollaan tuhlattu vielä tonnin perään. Ja mitä näillä rahoilla saatiin? Sieltä saatiin 1 videokamera, läjä sotilasvarusteita ja aika paljon juotavaa. Siitä sitten lähti. Entäs roolipelin tuotantobudjetti? Roolipelin tuotantobudjetti lähtee siitä, että koska omalla työllä ei ole hintaa, niin materiaalikulut ovat lähinnä ohjelmistoa ja paperia ja tämmöistä näin. Ja minulla on ollut suuri onni siinä, että oikeastaan kansikuva on ainoa taide, mistä olen joutunut maksamaan. Kaikki muut taiteilijat ovat tehneet työnsä ilmaiseksi ja siitä heille suuri kiitos. Joten budjettini on ollut rahan suhteen hyvin pieni. Et sitten tietysti vapaa-aikaahan siinä menee se 5 vuotta. Oliko vaikeaa saada elokuvaan tekijöitä? Itse asiassa ei, koska meillä oli tämä vanha elokuvatiimi koossa, mikä teini-ikäisenäkin sitten juoksi metsässä muovipyssyjen kanssa, videokameran kanssa. Kaikki lähti innolla uudestaan mukaan. Oliko projektissa muita epätoivon kohtia kuin tämä ensi-iltaa edeltänyt tiedostojen katoaminen? Joka ikinen vähänkin isompi kohtaus, missä tarvittiin pikkasenkin enemmän ihmisiä samaan aikaan, niin oli aika epätoivosta, koska tosiaan kaikki oli levittäytynyt pitkin Etelä-Suomen aluetta ja kaikilla oli työt ja perheet ja tämmöiset ja aikataulujen sovittaminen oli oikeasti lähes mahdotonta. Entäs roolipeli? Meinasiko lusikka lentää nurkkaan monta kertaa? Meinasi. Ensinnäkin siinä on hyvin paljon sellaisia kysymyksiä, joista niin täytyy sitten miettiä, että alkuperäisteos, kirja, Huviretki tienpientareilla, niin on toki kirjoitettu skifinä, mutta se on myös tietyllä tavalla allegorinen kritiikki neuvostoyhteiskunnasta ja sen älyttömyyksistä ja monista muista tällaisista asioista. Ja nythän nykypelaajan kannalta, niin ensinnäkin roolipelit tehdään ensin viihteeksi ja sitten vasta taiteeksi. Halusin pelin, jota olisi joka tapauksessa hauska pelata, vaikka sinänsä yhteiskuntakritiikki ei niin kauheasti kiinnostaisi. Toisaalta sen pitäisi käsitellä tällaisia teemoja ja toisaalta sen pitäisi puhutella nykyihmistä. Ja siinä päädyttiin sitten lopulta sellaiseen ratkaisuun, että minä siirrän romaanin asetelman nykypäivään sellaisena, kuin minä kuvittelisin sen toteutuvan
niin kuin tavallaan nykyihmisen näkökulmasta ja meidän maailman näkökulmasta katsoen. Ja siinä on sitten pieniä, mutta merkittäviä eroja siihen alkuperäiseen taustamaailmaan nähden, mutta toisaalta sitä on hyvin paljon kehuttu siitä, että se on hyvin pitkälle onnistunut säilyttämään sen alkuperäisen taustamaailman tunnelmaa. Mutta se näiden kahden yhteensovittaminen on liimattu yhteen hiellä ja kyyneleillä. Roolipeli ja elokuva ovat molemmat suomalaistuotantoa, mutta ilmeisesti on aika sattumaa, että jostain syystä juuri täällä Suomessa on innostuttu Stalkerista. Vai oliko projekteilla mitään tekemistä keskenään? Itse asiassa ei mitään tekemistä. Kesken elokuvan teon, kun tämä Stalker-roolipeli oli ilmestynyt, me vasta huomattiin, että tämmöinenkin on olemassa ja oltiin ihan innoissaan tietenkin siitä. Ja minäkään en toki tiennyt tästä elokuvasta mitään. Että sitten kun roolipeli oli jo olemassa ja se oli jo julkaistu, niin sitten tuli tieto tästä, että on tulossa tämä ensi-ilta. Ja siihen emme päässeet, mutta toiseen näytökseen Biopallaksessa sitten pääsimme. Ja se oli niin vaikuttavaa työtä, että varmuuden vuoksi olin ottanut mukaani kappaleet tätä roolipeliä antaakseni sen tekijöille. Ja kyllä sitten mutkan kautta tekijöille päätyikin. Strugatskien alkuperäisen kirjan lisäksi Stalker-teemasta löytyy varmasti hirmuinen määrä erilaisia materiaalia vuosien varrelta. Onko teillä ollut jotain suuria muita inspiraation lähteitä, tai mikä erityisesti vyöhykkeessä ja Stalkereissa viehättää? No näin roolipelin näkökulmasta, niin tietysti kaanonia on myöskin Tarkovskin elokuva Stalker. Ja sen lisäksi oikeastaan kaikki muukin, mitä Strugatskit ovat kirjoittaneet ja mitä nyt sitten erityisesti nyky-Venäjällä niin vähitellen muutetaan elokuviksi ja muuksi tämmöiseksi populaariviitteeksi. Sitten yksi suuri elefantti huoneessa, kun keskustellaan Stalker-inspiraatioista, on tietysti tämä S.T.A.L.K.E.R. tietokonepelisarja, joka on ukrainalaisen GSC:n tekemä, ja jolla ei siis ole minkään näköistä lisenssiä tai lupaa tai mitään yhteyttä Strugatskeihin, mutta siitä huolimatta siinä pelataan stalkereita Tšernobylin alueella syntyneessä vyöhykkeessä ja niin poispäin. Ja näin sekä pelukuvan varmasti että myöskin sitten roolipelin kannalta, niin 2000-luvulla tämä tietokonepeli popularisoi vyöhykkeen konseptia sitten 2000-luvun loppupuolella niin aika tehokkaasti. Ja varmasti molemmat meistä ovat sitten joutuneet paljon vastaamaan kysymyksiin ja myöskin ainakin roolipelin puitteissa niin fanien odotuksia ja ehdotuksia siitä, että miten sitä roolipeliä pitäisi muuttaa pois siitä alkuperäisteoksen suunnasta, eli siitä romaanin kaltaisesta ympäristöstä kohti sitä videopeliä, ja näitä ehdotuksia sitten joutuu torjumaan ja selittämään, että miksi tämä ei käy ja niin poispäin. Mutta itse pelit niin olivat toki tunnelmallisia pläjäyksiä, upea työtä. Sen lisäksi Metro 2033 sekä tietokonepelinä että kirjana on ollut hyvin vaikuttava tekijä tässä 2000-luvun aikana. Ja sitten on koko joukko muita elokuvia, jossa on tavoiteltu sellaista samanlaista, miksi sitä pitäisi kutsua, autiuden, lohduttomuuden ja tuntemattoman uhan romantiikkaa. Ja niitä nyt on turha tässä alkaa nimetä, että jos avaatte roolipelin ja katsotte sieltä inspiraatiolistasta, niin sieltä löytyy vinopino ehdotuksia. Entäs Esa? No, alkuperäinen inspiraation lähde oli tietenkin Stalker-elokuva, vanha elokuva, ja sen jälkeen tietenkin kirja. Siitä eteenpäin sitten, toki Stalker-pelit, tietokonepelit antoi oman pienen inspiraationsa, ja mehän piti tehdä elokuvasta alun perin vähän hidastempoisempi, unenomaisempi, niin kuin alkuperäinenkin elokuva, mutta me jätin niin koukkuun niihin peleihin, että siitä taas tulee vähän liikaakin sitä vaikutetta meille. Sitten muita inspiraatiolähteitä, tietysti mä oon aina ollut kauhean fani kaikki post-apokalyptisia elokuvia, joten niitä on tullut katsottu ihan Mad Maxista lähtien aika paljon. Plus Italo-westernit, jossa ei ole koskaan hyviä eikä pahoja, kaikki on vähän niin kuin pikkasen pahoja. Niin kuin meidänkin elokuvassa, niin siellä yhtään hyvistä oikeastaan taida löytyä. Että vähän sille linjalle lähettiin, että ei tehdä semmoista mustavalkoista hyvät pahat asetelmaa siihen ollenkaan. Elokuvassa on aika mainioita musiikkia. Mistä se on peräisin? Elokuvan musiikki on peräisin Sundmanin Samilta, joka on ihan pienestä pitäen musiikkia väsännyt. Ja sitten siellä on Alexander Platz-niminen bändi, joka on tietenkin tehnyt meidän loppumusiikit hienot siihen, ja osa bändistä itse näyttelikin elokuvassa. Leffan musiikeista näytteenä Sami Sundmanin biisi Antsedi Lyvian,
Nimi suomeksi tarkoittaa vedenpaisumusta edeltävää, eli idiomaattisemmin aatamen aikuista tai kivikautista. Biisin voi myös kuunnella ja ladata mp3 mikseri.netistä. Kuuntelet Futura. Onko tarkoitus tehdä tulevaisuudessa jotain muuta Stalkeriin liittyvää? Esa? Ehkä. Me ei ole vielä päätetty. Se voi olla, että kakkosessa tulee tai prequelli tai jotain vastaavaa, mutta meidän seuraava tuotos ei liity Stalkeriin. Entäs Ville, onko jatkosuunnitelmia Stalkereiden osalta? No siis, nyt kun se on myynnissä myöskin ulkomailla, niin on toki ollut kyselyitä, että tulisi jonkinlaista lisäosaa tai muuta vastaavaa, mutta sellainen uusi kehitys tässä on, että Syliini tipahti kustannussopimus pelimaailmaan sijoittuvasta romaanista, joka sitten julkaistaisiin myöskin kansainvälisillä markkinoilla. Ja minulla on Strugatskilta lisenssi kirjoittaa ainakin yksi ja agentin mukaan mahdollisuuksien mukaan useampia romaaneja käyttäen tätä uutta pelimaailmaa. Ja tämän käytännössä, no ymmärrän miksi kustantaja on kiinnostunut, se käytännössä olisi Huviretki Tienpietareille 2 kirjajulkaisu. Entäs elokuva? Siellä on jonkin verran erilaisia stuntteja. Tapahtuiko stunttien aikana mitään katastrofeja? Menikö jalkoja poikki tai itse asiassa kukaan ei loukkaantunut oikeastaan millään tavalla stunttien aikana, mikä oli aika ihme. Ainoa ikävämpi tapaus oli tietenkin, että kun tällainen vaativin stuntti ehkä elokuvassa oli, kun kaverin piti hypätä täydessä taisteluvarustuksessa jokeen. Ja se meni tietenkin todella hyvin se stuntti, kunnes mä seuraavana päivänä nauhoitin sen päälle. Ja sitten se piti tehdä uudestaan. Ja stuntmies ei ollut kauhean tyytyväinen tilanteeseen. Suuret kiitokset teille Esa ja Ville haastatteluun tulemisesta. Ja muistakaa, jos leffa kiinnostaa,
Tsekatkaa se YouTubesta ja vyöhyke.fistä. Roolipelistä lisää tietoa puolestaan Burger Gamesin nettisivuilta. Lärvikirjassa voi myös tykätä molemmista. Lopuksi vielä Alexanderplatzin tyylikäs biisi Viimeinen vyöhyke ja muistutuksena Strugatskien alkuperäisestä kirjasta. Jos palaat saalista mukanasi, se on ihme. Jos palaat hengissä takaisin, retki oli menestys. Partion luoti on tuuria, kaikki muu kohtaloa.